Siinä tulee Jarnosta. No niinpä näkyy. Kuvat sä taas näitä päivää. Joo! Päästään siivoamaan kuule. Mitä sä sanoit mulle? Että Maukka pääsee siivoamaan. Niin pääsee. Tai siis... Se on niinku tässä, tähän me halutaan öljyt, se on tässä, kun se tetee tästä tulee, avataan tuo, niin öljyt tulee niinku... Ja tämä on eessä, niin ei saa syömään. Vittu. Sitten se mitä meidän pitää tehdä. Alpa pitää pyörää pystyssä. That's vittu it. Ei vittu. Jäärit meni. Se on melkein jo irti. Miau. Enää kunni. Eikä oo kuin 1 KP tulva aiheutettu. Ei vittu. Onko? Se on hyvä pohja. Se on. Joo. Eikö pyörä? Täällä ei tapahdu mitään. Hyvä. Nyt se pitää vasaralla nyt pois. Ja tässä se siitä. Sillä on erektio. Ongelma. Nyt tää runko pitäis nostaa pois tästä päältä. Haluaisitko sinä lipaista minun tankooni? Joo. Sä käytit sitä viimeksi siellä Kaasarissa, niin sit sä laitat sen pois vielä. Vittu mä eksytään näin. Ei se oo jossain tässä. Katso sieltä alta. Vii perkele, no Eeron työkalu. No se on kyllä perkele ihan totta, mutta tuskin se nyt kaukana on. Nyt vaan tarvis se. Ei vittu se jatkon meni. Perkele minkä teki. Ei vittu meinas kaatua. Joo, nyt me tarvis se jatke. Se on legit siitä kiinni. On meillä tässä jotain Sä lait... Etitään sitä tällä kameralla. Se auttaa aika paljon. Sitten mä voin kävellä sen kanssa 6 kertaa ohjasta, kun mä käyn tätä läpi tää klippiä, niin sitten mä tajuan, että vittu se on tossa ja mä huuan itelle. No ei varmaan sinne oo saatana juosta. Ei tiiä, koska... No ei, mihin helvetti, on vielä se... Siis... Nyt on vittu... No ei minä tiedä minne se on mennyt. Se kasvatti jalat ja juos kotiin jo. No sillä meni motti aikaisemmin kuin meitä. No vissiin. Joo, no niin. Meniskö tää tähän? Menee. Mä sanoin, että tossa on lyhyempi. Etkö sano? Ois se silti kiva löytää. Ois se silti kiva löytää se piti. Tästä lähtee eteenpäin. Ei, mä voin klippaa. Mä sain sinut Nyt pidät kiinni. Ootapas hetki, äläpäs avaa sitä. Mä asettelen tän meidän professionaalin kuvaustyökalun. Joo. Tähän akuun päälle. Ei vittu, mä skaadun. Kuvaako tää edes melkein? Vittu kun mulla on tuo saatanalla se. Ei vittu. Ei vituussa. Okei, nyt on seksuaali. No niin, nyt on. Nyt sun pitäis saa apurunkaan, kun mä löydän sitä tästä. Pyöri vasta. Siihen 14 lenkki jotenkin pitäis vääntää. Ei tonne saa. Siihen pitäis jotenkin 14, kun haluaa saada. Ei siis saa, se on ihan perissä. Pitäis silleen... Oota. Vai saat? Saan päästäkin. Mä puseen sun. Oota. Onko No nyt? niin nyt. Ota nostapa runkoa. Ylöspäin. Täällä. Joo, silleen. Pitäis nostaa ihan vitusti. Katoppa, mäpä näytän. Katoppa, miten nimittäin on tuo. No ei, tää ei meinaa auta kuule. Se on se ropassa. Katoppa, miten tuo on tuo. Niin. Tässä käy taas pissille. Ei vittu, mä löin mun käden johonkin. Ai vittu. Oi vittu. No mennään, mäpä heilutaan sitä. Tässä on nyt. Se on tossa kohdalla.
Ai nyt se on kohdalla. Ja mä tulen. Huhhuh. Riitäs tässä. Okei. Pidäpä sitä runkoa. Tää koko vitu. Saatko se runko? Ei käynyt edes mitään. Yes. Siinä on 600 sen koneennuspöydä. Eikä siinä mennyt kuin 3 tuntia. Joo. Kaikki purettiin sen ympäriltä mieluummin. Ei se haittaa kaikkea purettua. Ei niin. Vittu kun mulla on rikkinäinen kameralinssi. Kaverilla kyllä pelkele vie. Muista. Laitetaan tää koko paska 30 vaikka. Joo. Ihan sama. Tästä ei varmaan mitään saa. No, paha mielellä lähinnä. Tämä! No tästä Tämä on kaunis. Tästä saa rahaa. Mikäs vittu tää on? Siinä on joku holkki. Ole hyvä. Tästä lahja. Nyt tehdään pieni engine cleaning. Oh yeah. Se oli ihan yhtä turha. Yhtä turha. Käytetään paperäkkistä. Hyvä toteaminen. Vittu vete, toi vesi vaan sotkit väliseen. No niin sotki. Vittu. Mä syötän tätä jätkä. Vittu kun mulla hajosi tää vittu kamera. Saatan. Onko vittu rikkos? Vittu. Avataan tästä suuttimet. Katsotaan, että onko neulat tukossa. Kun meille myytiin tää God Forsaken pyörä, mikä on muuten nyt pistetty tossa. Nuo lähtee vittuun. Tai sitten ne vaan annetaan jollekin Joneskalle. Tässä on tää kone, jolle on vissiin. Tässä on todennäköisesti kansi portattu. Ja ainakin avattu. Siinä voi olla oikeasti jotain hienoa. Sitten tuossa on renkaat. Tuo laaserin pakoputkisto, tai siis änkkä. Tuossa pakoputkistosta varmaan saa yhtään mitään. Ellei me sitten pidetä tuota konetta ja rakenneta jotain hauskaa. Mutta tuosta änkästä saa 40. Tuo syyläri me pidetään. Tuossa on jarrujärjestelmät. Ne pidetään. Nyt kohta nähdään, mitä täällä löytyy. Kunhan toise... Niin. No, avataan, jos se nyt on tukossa. Mutta ei ne voi vittu kaikki olla niin tukossa, koska se kuitenkin pysyy käynnissä jonkun aikaa, kun se saatiin käyntiin. Niin. Ja se kyllä... Se voi olla, että siellä ei kaikki ole tukossa. Se kävi kyllä niin päin vittu, että... Ei se vajaalla käynyt. Eikö? Ei. Kyllähän se 4 läpi kyllä kävi. Niin, mutta jos ei saanut tarpeeksi bensiiniä. Niin se on. kuulosti aika Täällä mielenkiintoista. on vielä vähän bensaa, mutta ei se. No eipä tässä nyt enää kauan paina. On tullut haaveri. No tää on ihan mahdottoman pahalla näytä tästä. No mut kyllä nää vähän väriä ottanut. On ne vähän joo. Tää bensakin on hauska nää väristä. Hassun väristä. Avaan. Varo ettei neulat putoo herran jestas. Ei ne, aiku niin nää. Älä perkele näkee. No on siinä paskaa vähän. On se ehkä vähän. Annapas mä katsotaan. On siinä ehkä vähän. Ei sinne ihan vähän. Kyllä niin paska kamera, että... Käännä se. Ei se Sitä läpi näkee. Kyllä sitä läpi näkee. Mitäs tää tuo? Joo. Tää on aivan täysin hyvä. Niin on tääkin. En mä sit tiedä. Onko se vaan... No on se kyllä... Mites toisen kaasarin? Mä en kyllä näitä kaikkia 4 jaksa nyt avaa. Laat se ei se pelkkä kaasarin putsaus on, niin kuin ne sanoo. Että jos se bensapumppu. Tässä on paskaa vähän. Näytäpäs mulle. Ei näy kunnolla läpi. Siinä on kyllä paskaa ainakin vähän. Sä näet, kun se on epämuodosta. Kyllä se mun mielestä ihan normaalille näyttää. Meinaatko? Joo. Voisi olla, että mä katsoin vähän. Oon tossa vähän trackista. Katso sit uudestaan. Katsopa Tää on ainakin täysin normaali. Katsopa uudestaan, kun mun mielestä se oli ihan puhas. Mites nää meni väärinpäin nyt? No eihän ne nyt varmaan mennyt. On ne nyt oikein. Pienempi reikä oli tää oikein puolella. Vittu kun on paska kieri. Paska semmoinen. Niin. Tultiin nyt siihen lopputulokseen, että
Katsotaan nyt toi toinenkin puoli. Paha mieli. Onko se auennut? Se nylkkäät. Mikäs näistä tuoko? Ei vaan tuo. Ei vittu. Mennään kokeillaan, jos mä saan painamalla sen. Ei käy. Ei me sitten katsotakaan niin. Katsotaan ne En mä halunnutkaan katsoa. Se on hyvä, se on puhas. Se oli puhas sieltä kuitenkin. Kaverilla on tommoset Adolf-viikset. Katoppa tänne. Siihen menee isompi mutteri. Vittu sä kuvaat mua tolleen. Mä en tällä kaaserilla vittu kohdalla. Ostakaa omiakin valot. On ihan prima. Oo. Testattu. Ehkä. Onks nää siitä mikä sytty palaamaan? En mä tiiä ees. Ihan sama. Pistetään tää pois. Laitetaan tää kansi takaisin. Joo, ei auta. Ei auta. Niin tuokin. No ei ihan sama. Ei vittu, mä oon tuolla taustalla. Peukalo. Me tultiin nyt Aatu siihen lopputulokseen, että tää kaaserivissa sehän on täysin puhas ja täysin ehjä. Niin joo. Ostakaa pois. 200 €. 200. 250. Älkää kattoko uusia hintoja. Ei saa uutena. Ei varmaan saakka. Toivottavasti aina. Niin. Koska nyt joutuu jostain meidän. Niin ootte. Kiskurihintaa. Se on varmaan ihan hyvä. Ei se vielä kiilä heli. No voihan persereikä. Se on ihan kohta. Vittu, me jätettiin kyllä nyt sotku. Voi siivoa. Mua kyllä oikeesti harmittaa, että Markus joutuu siivoon. Muoki. Oi räkää. Niin koitetaan nyt ihmetellä, että kun kanta on vaarrettu. Sille se vähän vaikuttaisi. Katoppa tota väritystä tossa. Kato, Niin joo. kato tossa, huomaatko miten tossa on niinku harmaampaa kuin tossa. On On sitä kaivarrettu ainakin joskus. Siinä on ainakin venttiilit vaihtu ainakin jo kerran. Hei, meillä saattaa nyt oikeesti olla käynyt semmonen tuuri, että On sitä venttiilit ainakin kaivarrettu. meille on kerrankin myyty jotain hyvää. Jostain muuta. Koska eihän tommosia jälkiä oikein tuu silleen. Ei ainakaan mun mielestä, mutta Voin mä nyt vielä tarkistaa, en mä Ei. nyt oo ekspertti näistä, mutta kun tuo näyttää sitä, että tää on kaivarrettu tosta kerran. Kun tosta on tätä materiaalia pois otettu tolleen. niin se vähän voisi olla. Vähän ehkä viittaa. Kun ei ne silleen, se ole semmosia niinku täysin tasainen semmonen vitu. Kyllä sä tiedät. Ei siinä oo tommosia kaivarrettuja. Joo, kyllä mä tiedän. Joo. Joo, koska me ei olla älykkäitä, niin me ei tajuttu tätä mustan paskaa sanota sitä pois. Niin. Joo, on sitä kaivarrettu siinä. Onhan siinä kaivarrettu. Sähän näet itekin nuo reunat tossa. Tossahan otet. No jo, ehkä mahdollisesti. Vähän siinä rajoilla. On siellä varmaan venttiilit uusittu joskus. Sytä joltain fiksummalta. Niin. Voi toi olla siis tehtaan tommosia. Pitäis vähän katsoa tätä kansia. Mä en oo hirveästi noita kattellut. Niin. En mä tiedä, mutta ainakin ihan vitun puhas kone tää on, että tähän ei ole oikein pinttymiä missään. Tai Normaalissa silleen. paikoissa joo on hapettumaa, mutta tää on seissytkin tässä jo. Niin olihan tää vuoden päivät seissy. That's vitu tässä. Mä katson